Mut aloitetaan noista teidän välineistä. Eli teillä on siellä kolme köyttä valjaissa kiinni. Kahden päässä on sinisellä teipillä merkattui tämmösiä sulkurenkaita. Ja ne aukee siltä tavalla, että kannattaa tulla lukkoon ensin alas. Ja sitten tonne sisälle. Yes. Ja näitä kahta käytetään kaikkeista eniten tuolla, kun ollaan kiipeilemässä. Yksi näistä täytyy koko aika jatkuvasti olla kiinni. Eli ihan sama missä ootte, niin yhdellä täytyy ainakin olla kiinni. Jos pystytte laittamaan molemmat, niin laittakaa sillain, että nämä lukot osoittaa vastakkaisiin suuntiin. Koska jengi tykkää pitää näitä köysistä kiinni, ja sitten jos siellä heiluu tai jotain ja teillä on käsit ohjaa tai toinen aukee, niin toi toinen pysyy sitä ainakin. Face locked onto the phone.